Entäs se tänään hakee sitä remnanttia? Aa, aika yllättävää. Niin se kuitenkin... Niin, on niin, totta kai sitä oli varastossa. Hetkinen. Mennään tältä kiveltä Cathedral Wardiin. Just olet julkaistu uuden TikTokin. No niin, mikä se oli aiheena? Morjesta, Dream. Ihan hyvä kuuluu. Ei yhtään hassompaa. Mitä sinne? Resident Evil Origins Collection. No se on kova. Nioh, Just Cause 4, Shadow of Mordor. Noni, pelkkää laatua. Mario-elokuva oli aihe. Noni. Elikkä mennäs kurkkaamaan tänne. Cathedral Wardin sivualueelle. Joo. Yes, yes. Morjesta, Tommi. Communion. Sai vielä ammuttua noin syrjästä, mikä siinä? Jaa, ne oli Twin Bloodstone Shardeja, no ihan sun. Se on hyvä leffa. Se oli hyvä leffa, kyllä. Ilta, Tsimanski. Ota nyt päästään pelaa, kattelin vähän lisää sitä. Onko tuo näkyy, että yli 30 on minun. Okei, yli 30, okei. Paitsi kun pelasin Resident Evil 1 ensimmäistä kertaa tuntui vaikea, kun kuolin, niin joudui tehdä kaikki uudestaan. Niinhän se on, joo. User, kiitos seuraamisesta. Mitäs tää yksi täältä tulee vainolainen? Siellä. No. Ilta, Snuff. Morjesta, Eikka. Tääli suoraan konekiväri eteen. Ei se olla näin huolimatta. No, ehkä me parannetaan. Muistaaks... Oho, no niin, tämmönen. Noin. Lops. Jostain vielä toinen tommonen... mörssäri vai... Oho, en enää ole tilaa ja pitääpä uusia jossain välissä. Noni. Eihän siinä mitään muuta, mutta silloin vaan joutuu katselemaan ne mainokset. Okei, siinä oli ne tikkaat, mutta ei täällä sit oo mitään muuta. Ei tuot tultiin, joo. Okei. Mikä on seuraava bossi? No se on edelleen se One Reborn, mutta mä ajattelin kehittää siihen uuden aseen. Koska mulla oli vähän vaikeuksia tällä aseella osua sen päähän. Moroi, kun oot pelannut Baldur's Gate 3. En oo. En mä itseasiassa pelannut mitään Baldur's Gatea muuta kuin niitä... Tai itse asiassa vaan sitä... Siitäkin vaan sitä ensimmäistä Dark Alliancea. Mikä on siis ihan erilainen peli. Ei roolipeli, vaan... Mitäs... Semmonen niinkun... Mikä se on? No tavallaan beatemappi. Taas. Mut se on kuulemma ihan
sairaan hyvä peli Baldur's Gate 3. Mahdollisesti jossain vaiheessa täytynee sitäkin testata. Radiant Sword Hunter Badge. No mun mielestä tää on just se, mitä tultiin hakemaan. Eli millä saadaan rakennettua tää... Mikä se Greatswordin nimi nyt onkaan? Ludwig's Holy Blade? Oliko se sen nimi? Get wrecked, aina. En mä oon joutunut kattoo mainoksia, vaikka en oo ollut tilannut. Ai jaa, okei. Okay. No mut se on hyvä sitten. Baldur's Gate Dark Islands on myös GBA. Varmasti. Ootas nyt. Oottakaahan nyt. Mä en löydännyt niitä tikkaita. Mistä me päästään pois täältä? Tossahan ne. No niin. No sinne meni. Ei se mitään. Menetettiinkö me paljon sieluja? Verta. Mä puhun aina vaan sieluista. 2,5 tonnia. 2,5 tonnia ei oo mitään. Ja hei, iltaa, Truumestari. Se on nyt hyvä, nyt on aikaa lukea tota chattiäkin, kun Delas. Ja on aikaa juoda kahvia. Hetkinen. Tuliko se niinku tänne ostettavaksi vai? Juu, Ludwig's Holy Blade, 20 tonnia. Jee. Yeah. Asia pihvi. Tsekka taas minkä verran... Minkä verran meillä on näitä tämmösiä verijutskii. Ei kyllä riitä. Ei riitä, hei. Sitten me joudutaan käymään vähän hypogean gaalissa. Mikä ikinä onkaan. Function unavailable. Oh my goodness. Mun perus farmauspottini on jumissa. Ai niin, tietenkin, koska on se mesta auki. Mistäs me saadaan tota... Heippa Velho, minkälaisella buildillä mennään? Tähän asti mä oon kehittänyt pelkästään tota, mikä tää on, Vitality ja Strengthi. Mutta mä muistelisin, että Ludwig's Holy Blade taisi olla vähän niinku quality-ase, että ehkä tarvitsee vähän nostaa myös tota NS Dexterity. Ludwig paras ton pelin bosseista. Jos hän on DLC-bossi. Mitäskö me Cathedral Ward... Grand Cathedral... No sitäkin voisi itse asiassa kokeilla. Oli muuten, että BRB-lyhenne meinaa röyhtäystä. Ah, be right back. Sehän on vähän niinku burp silloin toi niinku röyhtäysään. Joo, Holy Blade on tosi hyvä miekka, mutta se bossi on tosi vaikea. Joo, siis varmasti. Varmasti. Mä en oo itse asiassa DLCtä koskaan pelannutkaan ja mulle ei oo sitä. Et mä oon ihan peruspeliä vaan pelaillu. Missä oliko se täällä niitä... ihme... ristimörköjä? Ei. Niin tääkin on muuttunut tietenkin vähän kuin... Eiks näet saa aika hyvin 1205 per kappale? Sehän on aika jees. Mm.
Nyt tulee jengiä vähän liikaa. Täällä on joku pyssyttelijäkin. Right. Tukas vähän tänne syrjemmälle. Boom! Headshot. Oi! Se ei ollut kääntynyt oikein päin. Mikä siinä sekin? Kyllä sopii. Noin. Boom. Kostoeläjä on suloinen. Ota siitä. Eikä Bloodborne ihan lempparipeli ikinä. Tämä on kyllä loistava peli. Tai usein se lyhenteen, kun ollaan katsoa sun liveä ja todistaa, että kannattaa katsoa sun liveä. No, ehkä sä olisit löytänyt sen kyllä jostain muualtakin ton. Tiedä, mutta hyvä, että löytyi näin. Puolet on kasassa. Täällä on pari tommoista isoa mörköä, joka tippuu semi-helposti. Oho, jaa. Mä sä teit tommosen yllätysjättäjäksi. Ainoastaan täältä se löytyy. Aivan, mä unohdin. Oho. No. Sehän oli hieno työnti. Työnsit poispäin ja veti samalla sisään. Mikäs siinä? Tarvittakö tässä Souls-peleistä, kun näitä aina pelailee? Joo, kyllä mä aika paljon tykkään niistä. Myönnettäköön! Mites tässä oli tää? Se tippu herkästi. Onko Sekiro-ranne jo parantunut? Itse asiassa mä jouduin käyttää tänäänkin rannetukea yhdessä vaiheessa, kun alkoi niin kivistämään. En voisi sanoa, että mitenkään parantunut, mutta on se ehkä parempi. Kahtelin tuossa eilen leffan Killer Condom. Mä oon varmaan nähnyt tosta leffasta jonkun, siis tyyli, mä oon nähnyt ton joskus jossain tyyliin vuokraamassa ton VHS:n aikanaan. Näistä tuosta Hunter-streamia tullaan takaisin ja varmaan nostan huomenna Skyward Swordin. Nonne! Skyward Sword.
sehän on mun ymmärtääkseni semmonen Zelda, että siitä ei ihan kaikki perusta, mutta hei, morjesta, medic. Sillä se lähtee, millä tulikin. Eli Sekiro. Ootko pelannut? En oo pelannut itse Skyward Swordia. Kauhean kalliita noin energiajuomalootat, mitä kattellu. Se riippuu lajista. Oho! No se tuli sieltä äkäisesti. Uusinta. Siis lähetys. Vai? Uudestaan Evelina. Vää. Se ei nyt ihan mennyt ehkä sillä niin kuin mä olisin ajatellut. Just vedin tänään Bloodbornen läpi plus DLC. Hoo, morjesta Slaveppi. Ja tervetuloa, raidaajat. Entinen karvatura. Kyllä. Elixir, katos vaan. Jälleen ihanan synkkää peliä. Kyllä, sitä tää kyllä on. Ei vieläkään ihan riitä. Tilaamisesta. Tervetuloa hattujengiin. Hou! Naksu the Great. Kiitos tilauksen jatkamisesta. 6 kuukautta tilaajana. Very nice. Kiitoksia. Mut mitäs Velhost? No mitäs tässä, mitäs tässä? Ei oo hirveesti ehtinyt striimailemaan. On ollut niin aktiivista töiden puolelta ja sen semmoista. Niin. Mutta ajattelin, että ette vallan unohda mua, niin vähän striimata tänä iltana. Kyllä, joo. Iltaa pitkästä aikaa. Taisi mennä väärälle tolle, no mut ei sillä mitään väliä, kun meiltä puuttuu 1000 veritilikkaa, niin joo. Katoinkin, että meni oldia harnaamiin. No, ei se haittaa. Käy ihan yhtä hyvin.
Muutaman täällä kyllä joutuu näitä pötyköitä. Metsästämään, että... Huh? Ai siellä on joku. No niin, mä ajattelin, että olisin nähnyt liikettä silmäkulmassa. Sama vika heti, kun meikäläinen on ollut pois viikonloppu striimaamassa, että eikö tuu heti lisää seuraajia. Ai! Henkkalive, tervetuloa. Kiitos seuraamisesta. Tämä on kyllä huippupeli. Olet oikeassa. Nyt mennään ostamaan se ase ja sitten katsotaan, minkä verran me tarvitaan vielä vähän verta lisää, että saadaan sitä päivitettyä. Ja sitten mennään kohtaamaan bossi. Hetkinen, me tarvitaan myös, me tarvitaan leveliä lisää. Kolme leveliä. Näinköhän se jää nyt, ehkä me mennään vaan koittaa sitä bossia. Yharghul Chapel? Jää? Yeah? Kyllä. Mennään kokeilemaan sitä bossia. Voi olla, että tulee turpaa, mutta no, mitäs sitten? Ah, chunkia, loistavaa. Jee, mä tulin täältä. No ei se mitään. Aa, te pelaatte Apexia. No niin. Long time no see. Velho se painaa menee. Morjesta late. Kyllä, sitä tarvitsee mennä kokeilemaan, että jos tällä kertaa voittaisi ton mörön tuolta, niin... Miten menee? Ihan hyvin. Morjesta, Eelo. Sieltä ihan... Noin. Oho! Ja vielä! Mitä suvesta? Mikä tyyppi. Vielä vetä suvesta läpi. Töykeesti tehty tommonen. Käydään listimässä täältä nää parantajat. Morjesta, sun pelaamista on mahtava seurata, aidosti intohimoinen pelaaja. Hei, kiitoksia.
mukava kuulla, että miellyttää. Taitoa ei valitettavasti löydy, mutta jos intohimo tosiaan sitten korvaa sen. Ui. Noni. Nyt pitäisi olla kaikki. Nyt pelataan oikeita pelejä. Morjesta. Oho! Sillä lailla. Kyllä niin salakavalia noita on hyökkäykset, että kyllä mä saan, että... Noni! Ei! Aha, vai niin! Goodbye! Se meni kyllä ihan heti aluksi. Päin persystaa. That's very much fine. Mikä muhun osu? Vai pitäisikö kysyä pikemminkin, että mikä muhun ei osu? Tää ase ei oo hyvä tähän bossiin. Morjesta, Niko. Velhon striimit on kyllä hiton viihdyttäviä. Kiitos. Mitä sä nyt oikeesti tekis? Mä en kyllä tiedä, että ekalla kertaa meni parhaiten tätä vastaan, että... Ei, kun se pitää mennä tätä kautta. Right, pudottautuu tähän. Tuohan olisi ihan sika hyvä myös se keppiase muutettuna siksi ruoskaksi, mutta... Se on ihan erityyppinen ase, mitä mä oon käyttänyt. Makse, kiitos seuraamisesta TikTokin puolella. Suora osuma. Noni hei. Chillaa broski. Anna mun parantaa. Et sä edes näytä mulle kameraa. Mikä tyyppi. Mikä härski. Partiklainen. Sinne meni heti. Ihan turhaan pari. Pauksen blood vialia. Ei hyvä. It's not good. Ai, Elman. Ja toi osuu joka kerta. Mikä? Anteeksi. Ai, sä mäiskit siellä. Tassu leikkuu. Onko? That's fine, I guess. Kerkaan mä väärään suuntaan. Pitäisikö mun käydä ensin listimässä täältä toiselta puolelta? Väki antaa sen siirtyä tänne. Varmaan.
totta kai. Kristus. Onpas se aggressiivinen. Se possahti jo ennen kuin mitään oli ehtinyt edes tapahtua. Tuleeko Shaibaa? Ei. Ei tullut. What? Okei, okei. Mikä? Whoop! Box! Missä mä oon? Tuleeko myrkkyä? Ei tullu! Mennään käymään vähän tuossa lampulla ja siirrytään takaisin Hunter's Dreamiin. Huhhuh, no mitäs täällä sillä aikaa? Pistätkö bussin kumoon ekalla ilman summonia? Ei toi ollut ensimmäinen yritys. Mä viime striimissä pari kertaa hävisin, tosin ekalla kerralla sain sen ihan millin päähän voitosta, mutta sit mokasin. Ja nytkin mä kokeilin, kerranko mä kokeilin nyt aikaisemmin. En tiedä, mä tykkään haistella uusia DVD-elokuvia. Okei. Okay. Vieläkin otan tätä herkkua PClle.
valitettavasti saatat joutua odottamaan loputtomasti. Odesta Defider. Ei tuu, niinpä. Ootko pelannut Elden Ring, jos oot, niin kuinka paljon? Tunnin ajan. 2 tunnin ajan ehkä. Ehkä 2 tunnin ajan. Tunnin striimissä ja tunnin ulkopuolella. Olisiko ollut jotenkin tuolla? No niin. Nyt me otetaan skilliä. Ei saatu ihan niin paljon, mitä oltaisiin haluttu, mutta ei se mitään. Ei paljon tarvitse enää tehdä, että saadaan toi Ludwig's Holy Blade käyttöön. Fortify weapon. Yes. Ja sitten saadaan se vielä 7-tasollekin. Very nice. Oliko hyvä peli? Onhan se siis varmasti hyvä peli, mutta... Niin. No sanotaanko näin, että mikä se oli se noobstomperi siinä pelissä? Onko se Margit vai mikä se on? Niin... No, se niisti velholta nokan. Meillä ei ole mitään hävittävää, me voidaan oikeastaan mennä Advent Plazalle ja eteenpäin. Meidän pelithän meni hyvin. Jaha. Tuliko niin pahasti pataa? Inspect mummy. Mummy. Joo, tosi hyvin. Aivan. Tää oli joku juttu, että täällä ei joko tarvinnut taistella tai ei kannattanut taistella. Joo, tää on aika kestäviä. Taisi olla sillä, että nämä oli nimenomaan kestäviä fyysistä damaa vastaan. Mutta oliko se sillä, että tämän pystyy ihan skippaamaan vaan menemällä tänne vai pitikö täällä tehdä jotain? Juu. Tunti turpaa. No niin, se on ihan tuttu tunne. Nytkin haistelen Mario-elokuvaa. Joo. No, mikä siinä? Vedessäkin. Oliko tää lamppu? Ei. Ei lamppu. Selvä. Siinäpäs petomainen peto. Räyh, jolta ei edes saanut. En ole nähnyt Marioa vieläkään. Kannattaa katsoa, se oli oikeasti ihan hyvä. Junkkeja 3 lisää. Asia meininki.
Mä tässä lähtee väärään suuntaan. Lähdinkin varmaan. Oi! Oi! Olisiko se ollut ensin tänne ylös ja sit oikealle? Mun mielestä se kyllä oli tänne oikealle. Joo. Jes, jes, nyt alkaa näyttää enemmän semmoselta. Oho! Welcome to Raccoon City oli hyvä. No se oli askel oikeaan suuntaan. Tää on ilkeämmästä. Niin on, joo. Kai siellä oli jotain tavaraa ollut. Olisiko siellä päässyt Patchesin luokse, joka on toki hämistässä. Aa, okei. Okay. Okei. Okay. No niin. Pikkuhämikset vetelee pataa niin kuin olis. Jo vainaja. Ai niin, täällä oli tämmönen. Psyh. Värivakkaa vaan aionko tapella teitä kaikkia vastaan. Voitte kyllä sitten niinku oikeesti arvata. Nyt täytyy sanoa, että nyt mä en muista yhtään mihin tässä piti mennä, mutta... Oi! No niin, alright, alright. Jaha, se piti tuupata alas. Well, that's nasty. Bro, that's nasty. Okei. Okay. Pitäisikö mun koittaa lähettää toi valmiiksi alas, jos käy huonosti? Okei, okay, lintusia, selvä. Ah, ja koiria, kato, moi! Ai, se ei kuollut. No niin, kuollut. Hyvin. Kohta boss fight. Eiks tuu lamppuu sitä ennen? Eteenpäin oikealle ja hissiin. Hei, tästä saa varmaan aktivoitua jonkun oikoreitin. Yes. Morjesta, Markus. Mistä nyt tarvitsee sen verran tsiikata, että mistä tämä oikoreitti, mikä oikoreitti tämä on? Device is currently not operable, okei. Okay. Asia. Hey! What? What do we have here? Meillä on täällä lamppu. Luetko TikTok-kommentteja kans? Luen! Mutta siis, mut saattaa jotain kommentteja mennä ohi, mutta kyllä mä siis molempien kommentteja luen. Mutta tosiaan, kun tarvitsee tarkkailla kahta chattia ja pelata, niin voi olla, että jotain menee aina ohitte. Onko Bloodborne vaikeampi kuin Dark Souls? No on se varmaan vaikeampi kuin Dark Souls 1, mutta onko se vaikeampi kuin esimerkiksi Dark Souls 3? Ei. Ei mun mielestä. Mun mielestä on helpompi. Niin no, joo. Ai kun niin, otetaan tää mielestä. Ei. No. Buddy no. Ei me mennä tänne ennen kuin mulla on se Ludwigin miekka käytössä. Tässä on edessä boss fight. Joo, nyt mä tiedänkin jo mitä sä tarkoitat. Se on se... Host of Nightmare. Joku tämmönen. Twitchin kommentteja se ei lue, TikTokia vaan. Luenpas. Siellä oli jollain vähän EHP. 1700 tuli. Nice. Aa, niin se johtuu tosta. Joo.
3400, nice. Oho. Ui, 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 ui. Pysy siinä, pysy siinä, pysy siinä. Ah, kyllä. Yes, indeed. Hmm? Ah, se jumittaa tekee vaan tuota. Oi. Meikäläinenkin saa osansa Frenchystä. Grant us eyes. Never mind. Ei ole turhaa riskiä. Meissä sama on kymissä. Noin. KFC-kanailla tee sitä. Don't do it. Älä tee sitä. Don't do it. Noi, siitä otetaan tosta. I bought it. Very well. Let me stand close. Now shut your eyes. Skilli 12, nice. Sitten mennään kehittämään se itse ase. 7 tasolle. Bloodgem Fortification. Taas nää pois, ja sitten mietitään, että mitä me... Oho! Okei, no toi oli aika kova. Noi! Ei sentään ampunut nukkeen hengiltä. Kaikki hyvin. Noin. We done it. Joo, TNT. Mitä? Mitä? Nicolas Cage. Nicolas, joo, Nicolas, host of Nightmare. Helpoin, se juoksee paljon, mutta sitten sillä on se yksi arkein hyökkäys, mikä tekee ihan hulluna damaa, ne lonkerot. Okei, no mäkin haluan aloittaa pelaamaan roolipelejä, etsin jonkun hyvän roolipeli, mistä voisi aloittaa. Vaikka joku Final Fantasy. Ildaruni, morjesta, morjesta. Muutama hetken jälkeen, ite on... Siis DVD-kansista me toivottavasti nyt puhutaan.
Sorcerer yrittää noitua sut. Se on aina riski kyllä, kun tekemisessä sorcererien kanssa. Se on mahdollista. Mergosloft Base. No se on varmaan tämä. Joo, niistä. Mikäs peli kyseessä? Bloodborne. Apuuta. Tässä oli joku juttu, että sitä piti seurailla jossain, niin se juoksi johonkin portteihin aluksi ennen kuin pääsi sinne taisteluareenalle, eiks ollut? Muistaaks mä tän oikein? Se juoksentelee semmosessa sokkelossa ja hyppii johonkin portteihin. Tyyppi menee häkkiin, olisi paras, jos se peli loppuisi tohon. Mites sivutehtävä? Se polkee paikallaan valitettavasti. Mun tarvitsee alkaa tekemään jotain radikaaleja tekoja. Grant us eyes. We shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Kuka olisi uskonut, että tämän striimin aikana todellakin puhutaan DVD-kansien haistelusta? Mites siinä? Tarvitsisi nyt ensin keksiä, että missä se oli edes se häkki, mihin se piti ajaa. Ai se juoksikin tänne. Nyt olisi oikea suunta. Hei! Ei, onko? On. Kyllä. Noni. Ai niin, täällä tuli näitäkin. Siinä osaa kyllä väistellä. Toi on se, mikä tekee ihan töykeätä damaa. Ai. Se oli kaksi vaihetta, se lähti pakoon tyyliin. Mm.
ja hengettömäksi. No. Ole. Joo, siis Inkriponiappa käyttämällä pystyy vaan tallentamaan ja niillä käyttämällä Inkriponia niissä kirjoituskonejutskissa. Tultiin. Joo, nyt ei pahemmin pysty keskittyä chatteihin, pahoittelut. Hei, onks tää mestä? Joo, täällähän se häkkipää heiluu. Ah! Noni. Jep, olisiko tää nyt sitten jo? Hei, kiitoksia Medic tilausten lahjoittamisesta. Iron door key.
Aa, nyt se on oikeas mestas. Nyt tarvitsee vaan löytää sinne reitti. Miksi tuo museri juoksee karkuun? Just sen takia, kun se häviää mulla muuten. Olisiko tää? Ei tää oo oikein. Se ei ole oikea paikka tänäks. Funtsikaa, että tämmönen vaiva joka kerta, jos tällä häviää, niin on kyllä aika modo. Saasta, sillä oli tää! Ei! Älä spämmä! Älä halvatussa tee semmoista. Ei! Ei, se ottaa siltikin. Oho! Oliko se taas, kun sielu meinas karata ruumiista? Uudestaan ahkaohjus. Huhhuh. GG easy. Huhhuh. Onko jotain muuta pelannut koskaan roguelite-pelejä, kuten esim. Hades on yksi mainio sellainen? En ole Hadesta pelannut, oon mä ehkä jotain joskus testannut, mutta täytyy sanoa, että on kyllä semmoinen genre, että en ole hirveästi pelannut. Suosittelen. Siinä on ihanaa haastetta. Mä olen kohta pelaa oikeesti eksklusiivina vaan jotain kirbyjä, että mä saan välillä pelattua semmoista peliä jotain, missä ei voi kuolla lainkaan. Ja tässä kuulemme Rautavelhon harvinaisen soidin laumun. Mahtaisiko toimia? Onks vielä ollut kiireistä? On kyllä kieltämättä. Ehkä mäkin hommaan tuon peli. Hommaa vaan. Huhhuh, no niin. Lamppu.
ihan varmasti toimi. Miksi Tekken olisi kanssa rentouttavaa pelaamista, missä ei kuole? Se on kyllä totta. Joo, ilman muuta. Ja kyllä mä sitten tosiaan neuvon. Mielipide Panu Moi, eli se TikTokkaaja. Oikein hyvä TikTokkaaja, tekee tosi hyvää kontenttia. Huhhuh, no niin. Miss Nukke on häipännyt? We gotta level up. Welcome home, good hunter. What is it you desire? Mikä sun mielestä paras bossi Bloodborne's? Very well. Let the echoes become your strength. Jää sitten olis. Tässä on aika paljon ihan hyvin. Now shut your eyes. Huhhuh, no niin. Kävi just katsoa lapua 1976 leffan. Okei, oliko hyvä? Farewell, good hunter. May you find your worth in the... Neljä kautta viisi, okei. Kiitos kanavan seuraamisesta. Tervetuloa velhojengiin. Hoveri alaviiva. Tervetuloa. No niin. Chiga taas. Jaha, no niin, hei, hyvä työt medic. Mieltä Armored Core 6, en oo pelannut, vaikka on kyllä tossa jo hommattuna, mutta vielä pelaamatta. Joko Starfield-striimejä tehty? Ei oo. Mä meen ainakin kattoo se uus Saw-kauhuleffa, eli Saw 10. Okei. Okay. Tuntuu haastavalta. Joo. Mä en osaa sanoa siihen mitä. En oo pelannut. Oh shit, broski. Mä oon sillä vähän silmiä. Oh, sure. Mä oon siellä vähän lisää näitä.
Holy shit! Oh! Jaha, se oli siinä. Damn it! Sikaryhmi yli ja... Maks puoli tuntia enää. Kymppiin enintään. Kyllä roolipelit on kaikkein haastavin peli. Genre niinku. En mä tiedä, siis niistä tarvitsee vaan power levelaa. Millä halava tulla saa muuhun uskuun? Noniin, nyt tää tulee sentään tähän suuntaan. Jäkää sotii keskinänne. Juu, hyvä. Yes. Taas saadaanko tästä joku hyvä shortcutti aikaiseksi. 4 työpäivää enää, sitten 2 viikkoa loma. Nice! No sulla on sitten pahuksen hyvin tota aikaa opetella sitä striimaustakin siinä parin viikon aikana. Onko Dead by Daylightia tullut pelattua? Ei, mulla ei taidot riitä siihen. Mut kohta mä pelaan sitä Texas Chainsaw Massacrea. Se on jo tilattu ja tulossa. Sillä viisi. Ehkä ei ollut se tarkoitus. Ajattelin siis lähettää hissin valmiiksi alas siltä varalta, että delaaja. Mä tajunnut, että siinä oli takana. Kuuletko sen ihanan äänen, sanoo Korppi. Meinaatko laittaa bittejä puheeksi jossain vaiheessa, siinä omat riskinsä? Very well, let me... mitä mä olin tekemässä? Menossa tänne. Tarvitsee vaan miettiä. Base, juu. Aika lämmin. Mitä bittejä? Tässä pystyy siis, Twitchissä pystyy hurraamaan biteillä, se on niinkun semmonen niinkun hetkinen, wait. Se on semmonen niinku tapa tukea kanavaa. Tilaamisen lisäksi niin pystyy niinku hurraamaan biteillä, ja yksi bitti on, oliko se nyt, oliko se sentin vai puoli senttiä vai jotain tämmöstä. Se taisi olla sentti, ja sitten siitä toi Twitch ottaa puolet. Saa tulla tollaikin, niin tota... Joilla on tosiaan sillä, että kun lahjoittaa jonkun tietyn määrän bittejä, niin tota... Ah, nyt joo, se lähti.
lahjoittaa tietyn määrän bittejä, niin sitten tuntaa se, mitä toi lahjoittaja on kirjoittanut siihen viestiin, niin semmoinen robottiääni sitten puhuu sen. What? Noniin. Get good scrub. Tarttis oikeesti gitata ja goodata. Onkin pitää hypätä muuten jossain vaiheessa. Wait a second. Täällä. Nyt katsotaan, kuinka pahasti velho saa taas pataansa. En kanssa muista yhtään. Niin joo, toi heilutteli noita miekkojaan sillä lailla viinhasti. Vaihto suuntaan. Okei. Okay. Mitäs sä nyt teet? Aa, niinku sillä oli tää jotka. Shit! Muistan, että se veti noita kopioitakin tänne. Ai saasta! Oh,
no, se kopio tuli edestä. Oh no. Tämä kopio on vähän halpa.